Eli tänään 3 varttia aikaa johtoryhmästä tähtijoukkueen ja erityisesti konfliktikompetenssi on se meidän alateema. Nyt esittely vasemmalta oikealle. Aloita sitten sieltä. Sä olet tässä kuvassa. Eli tosiaan tässä ollaan molemmat tuolla ylhäällä olevan kirjan kanssa kovasti puhasteltu, eli tämä on johtoryhmästä tähtijoukkueen kirja. Ilmeisesti tämän vuoden alkumetreillä, niin sitä olemme tässä nyt vähän kertomassa, ja olen tosiaan Vesa Ristikangas, ja kovasti tätä joukkueajattelua nyt innostuneesti levittämässä, ja tässä on nämä taustayhtiötkin, jotka tässä taustalla vaikuttaa, eli on tämä Momentis, jossa johtoryhmän kehittäminen on kovasti ytimessä tämän valmentavan ideologian levittämisen myötä, ja sitten on tuolla tuo Coaching House puoli, jossa on niin yksilöille tarkoitettuja avoimia koulutusohjelmia, muun muassa tämmöisen ammattimaisen coachaamisen edistämiseksi. Eli koulutetaan sertifioituja coachia tai siihen tähtääviä coachia muun muassa. Erityisesti niin sisäisten kehittäjien näkökulmasta siellä on se meidän fokus. Tästä ei kerro sinulle, mitä sinä nyt mun kuva ei enää näy. Mutta että kaikki tiesi, että se oli se toinen mies, jota istui Vesan vieressä, Tapani Rinne on minun nimeni, ja vielä erityisesti korjaisin kollegan käsittämättömän lipsahduksen. Emmehän me puuhastelleet sen kirjan parissa, me kirjoitimme sen määrätietoisesti ja tavoitteellisesti, ja teimme selkeän teoksen johtamisen, kehittämiseen ja sillä alalla, nyt se kun itsekin olen toiminut ja toimin edelleen. Ja taustalla vielä meidän lisäksi tässä on vahvasti Halosen Heidi siellä teknisenä tukena. Jos tulee jotain ongelmia ja kysymyksiä, niin sinne chatti-osastolle voi, anteeksi, kysymysosastolle, miten siellä meneekään siellä palkissa teillä, niin saatte tehdä tarvittaisiin kysymyksiä myös, jos on äänen kanssa tai muuta tekniikan kanssa hankaluuksia. Ja muutenkin on erittäin tervetullutta, jos ja kun syntynee siellä päässä myös ajattelua, niin kysykää ihmeessä. Niin yritetään olla ikään kuin yhdessä. Joo. Ja meiltä saa tosiaan, ja sen saa kysyä ja kommentoida ihan mitä tahansa. Me yritetään muistaa lukea sitä osastoa myös ja kommentoida ja tartutaan niihin. Just näin. Ja me aiotaan kyllä pitää teitä muutenkin hereillä. Meillä on tässä esityksen aikana muutama kysely, jossa kysytään teiltä oikeita vastauksia ja teräviä mielipiteitä. Ei kuitenkaan tasa-arvoiseen avioliittolakiin. Ei, vaikka nyt saa tänään. Hyvä, mennäänkö eteenpäin siihen, että miten tänä tapahtuu, ja siitä lyhyt intro. Se voisiko sitä niin kuin jakaa noin kolmeen tai neljään osaan, eli kyllä me ensin vähän kuullaan se iso konteksti sille ajattelulle, mitä tuossa niin kuin, miten johtoryhmä tehdään tähdeksi. Ja sieltä sitten pureudutaan tarkemmin tämän konfliktin teeman äärelle, ja sitten kirjoitetaan lopuksi vielä, että mitä se oikeastaan haluttiin kanssa. 3 varttia. Tehokasta peliä. Mut koska se on niin tehokas, niin lähdetään niin kuin vaan ensimmäinen kysymys. Juuri näin. Ensimmäinen yleisö kysymys. Ja meitä kiinnostaa tässä kohdassa, ennen kuin tarkemmin puhutaan kirjasta, niin tarkastellaan kysymystä, kuinka monella osallistujalla mahdollisesti on hallussaan tämä kirja. Ei kysytä edes, että oletko lukenut ja osaatko kirjan, vaan kysymys, onko sinulla kirja tai ei, niin sinne voisi klikkailla nyt vastauksia. Okei. Ja se vastaus on tässä, se teidän näkyy, eli jaetaan suurimmalla osalla, sitä ei ole. Eli teille nyt varsinkin, jotka ette sitä vielä omista, niin saatte hyvin tiiviin paketin siitä, että mistä on kysymys. Ja siinä oli 20% ja teille 20%. Tulee kertauksena sitten, että mitä kirja sisältää, niin kannattaa myös lukea sen. Niin, aivan. Kyllä. Hyvä. Okei, mennään eteenpäin. Ja musta aukko, mistä sitä kertoo? Nyt mun täytyy sanoa, että nyt tuli kyllä musta aukko. Mä en ihan muista, meillä oli joku hieno idea, että miksi me aloitetaan tästä. Mutta näinhän se on, että johtoryhmät on vähän niin pimennossa.
Kyllä, kyllä. Ja itse asiassa kun me tämä konfliktikompetenssikin on tänään aiheena nimenomaan, niin se viittaa vähän siihen, että tietyt asiat tahtoo kadota siellä johtoryhmässä sellaiseen mustaan aukkoon ja siitä ei synny tuloksellista toimintaa. Ja sen takia onkin hyvä lähteä kysymään, että mikä olisi se johtotähti, joka tuota mustan aukon takaa kurkistaa. Miten johtoryhmän kannattaisi toimia, että se homma lähtee lentoon? Joo. Ja siinä on niin kuin lähtökohtaisena hypoteesina se, että sen lentoon lähdön edellytyksenä on tämmöiset primääri- ja sekundääritavoitteeksi nimetyt käsitteet. Mm-hmm. Joka ikisellä johtoryhmällä on kahden tason tavoitteita, ja jos kun kokemukset voisi vetää yhteen, niin järjestään 90%+ johtoryhmistä panostaa näiden sekundääritavoitteiden äärelle ja niiden toteutumiseen. Käydään ne läpi ensin. Joo, se on helpompi hahmottaa, kun otetaan nämä ihan, mitä sakarat tarkoittavat ja mitä on ytimessä. Kyllä. Ja jos ajatellaan sakaroiden alan niin kuin tähden, mitä ne nyt onkaan? Miten nämä on näissä? Sakara. Kyllä, kyllä. Optinen harha toki, että oikeasti tähdissä ei ole. Siitä juuri, se vähän ihmettä, mikä ihme sakara. No. Joo, tosiaan on tärkeää, että siellä johtoryhmällä on tietysti ja yrityksellä sen myötä niin suunta on selkeä visio ja missio. Ne on kivijalka on niin olemassa, vaikka se kivijalka nyt ei tähdessä olekaan kauhean syvällä maassa. Kivipinta. Kyllä. Eli se on tärkeää, ja sitten se, että me tiedetään se mittarointi siihen, että mistä tiedetään, että ollaan onnistunut. Jotenkin siihen hyvin pitkälle se keskustelu johtamme tasolla menee. Ja sitten toisaalta on hyvä olla vähän tuonne henkilöstönkin puoleen ääniä kuulemassa, eli miten se henkilöstön ääni tulee sinne kokouksiin. Ja tokikin asiakkaat siellä keskiössä yleisemmin noista ulkoisista sidosryhmistä. Mutta hei, sivu on sanottu, että tuo ulkoiset sidosryhmät ja sieltä nämä asiakkaat. Nythän on hirvittävänä trendinä tämä asiakaskokemuksen kehittäminen. Kyllä. Ja siitä syntyy paljon pintapuhetta, kyllä, mutta sitä sellaista syvällisempää tekemistä on aika vaikea sanoa. Kyllä. Ja siinäkin on toki niin kuin, siellä tekemisellä saadaan paljon hyviä asioita. Kyllä. Ja oikeastaan sehän pätee vähän tähän samaan, että tällä ulkopinnalla niin kuin voisi sanoa, että vähän niin kuuhastellaan. Joo. Ja myös tuo palaverikäytännötkin on sitä, että on tietysti tärkeää saada se rakenne kuntoon, agendat kuosiin, valmistautumista ennakkoon ja sitä kautta jatkotoimet. Eli ne on niin kuin tärkeitä asioita, mutta se meidän viesti on se, että ne ei pelkästään riitä. Täytyy olla nämä primääritavoitteet. Mm. Ja jos aloitetaan tuolta vasemmasta laidasta, palautekulttuuri tarkoittaa sitä, että johtoryhmässä on sellainen, sanoa, että se on suoraan puhumisen kulttuuri, että kerrotaan ryhmän sisällä, miten asiat menee, ja annetaan palautetta kavereille, palautetta pyydetään ja palautetta osataan ottaa vastaan. Ja ne on sellaisia taitoja, joita ryhmä oppii harjoittelemaan. Kyllä. Sitten tuo erilaisuuden hyödyntäminen ja konfliktikompetenssi. Puhutaan tuosta konfliktikompetenssista vähän. Ja enemmän tarkemmin, mutta erilaisuuden hyödyntäminen, siellä on se tärkeä piirre, että me tarvitaan johtoryhmään erilaisia ihmisiä, jotta me saadaan siitä niin kuin 360% ympärilleen, 360 astetta ympärilleen näkevä valpas johtoryhmä. Ja sitten tuo yhteistyö ja yhdessä oppiminen, siellä on niin kuin, voi sanoa aina, että yhteistyö on valinta, ja jos olet johtoryhmän jäsen, niin se on oltava ehdottomasti henkilökohtainen valinta, jolloin siitä päästään siihen myös, että se johtoryhmän jäsenet pystyvät myös tähtäämään siihen, että miten me opitaan yhdessä toimimaan paremmin ja tuloksellisen. Kyllä. Ja sitten vielä tuolla alempana muutoskyvykkyys. Johtaminen on yleisesti ottaen aina muutoksen johtamista. Paikallaan pysymiseen ei tarvita paljonkaan johtoryhmää. Ja se, minkälainen johtoryhmän oma kyvykkyys muutoksen käsittelyssä on, niin kuin ryhmänä myös, ja miten hyödynnetään ryhmässä olevia erilaisia resilienssiominaisuuksia ja niin edelleen. Se on todella niin kuin keskeinen tekijä. Kyllä.
Jotenkin mä kuuntelen sua tässä, niin huomaan niin kuin se eilisen asiakastilanteen, jossa niin kuin sujuvasti ihmiset, ja varmaan tekin siellä etterin takana, niin kun ymmärtää, että jo näinhän se on. Joo. Niin kuin järjellistä puhetta, mutta miksi se on niin vaikea? Ja se on se kiinnostava kysymys myös tämän niin kuin kognitiokompetenssin päällä. Et me ollaan sellaista tekemisellä tämän ytimen kanssa, jossa niin kuin ei voi syntyä yhteistyötä, ei voi syntyä rakentavaa niin kuin konfliktien käsittelykyvykkyyttä, jos ei ole luottamusta ja sitoutumista siihen yhteiseen. Ja sen luottamuksen rakentaminen, niin se on aika vaikea laji. Joutuu ottaa vähän riskiä. Hei, tuohon sun edellisen toteamuksen siitä, että miten näitä saadaan käytäntöä, niin ihan tuore havainto kuulin jenkkivalmentajan Brandon Burchardilta niin kuin tämän ajatuksen, että hei, nämä kaikki, niin kun katsotaan tätä tähdenkin niin kun sisältöjä ja sakaroita, niin voidaan sanoa, että hei, nämä on niin kun amerikaksi sanottuna common sense. Aivan. Mutta haaste on siinä, että miten siitä tulisi common practice. Aivan. Ja siihen practice-osastoonkin me annetaan nyt sitten tuonne konfliktipuolelle tänään muutamia ihan esimerkkejä, että miten toimimalla me saadaan niin kun näistä tolkun yleisistä arjen niin kuin ymmärryksen tason asioista, osaamisen ja tekemisen tason asioista. Kyllä. Juuri näin. Ja lähdetään taustattamaan sitten tätä konfliktikompetenssin käsitettä erityisesti. Ja jos nyt määritellään ensiksi tämä konflikti, eikö siis erilaisuuden sulatushäiriön kautta. kyllä. Eli tässä kohdassa avasin kirjamme sivulta 149, jossa on 10. luku erilaisuus ja konfliktikompetenssi. Tässä on määritelty tällainen johtavimmat tauti, mitä erilaisuuden sulatushäiriö. Kuulenkaan tarkkaan, että on tauteja monenlaisia ja tämä on nyt yksi näistä taudeista. Miettikää samalla, että onko tämä jotenkin teidän tauti. Tässä kuvataan oireet närästystä, nimittelyä, tyhmyyden tiivistymistä. Eli erilaisuuden sulatushäiriö on hyvin yleinen kaikissa johtamiskulttuureissa tällä planeetalla. Lievimmillään sen oireita ovat närästys ja nimittely selän takana, pahimmillaan solvaukset ja jopa fyysiset aggressiot. Erilaisuus katariksi edenneestä taudista kärsivä pyrkii ryhmän muodostukseen vain samankaltaisten kanssa, mistä seuraa usein vahingollinen kollektiivisen irrationaalisuuden kondensaatio. Eli johtoryhmän ulkopuolella sitä kuvataan arkisemmin, tyhmyys tiivistyy joukossa. Johtoryhmän sisäisenä vaivana erilaisuuden sulatushäiriö on hyvin ikävä. Erityisesti johtoryhmän jäsenillä oireet näyttävät käynnistyvän temperamentti- tai mielipideeroista. Mutta todellisuudessa aiheuttaja on kunkin yksilön taustalla oleva henkilökohtainen kokemus äidinmaidon tarjouluvälineistä ja niiden kokemusten väliset erot. Tähän tautiin muuten löytyy hoito-ohje tarkalleen sitten täältä johtoryhmän pienestä lääkärikirjasta, joka on kirjassa liitteenä. Jotenkin kiteytettynä se, että jos ja kun tunnistatte vähän samalla omaa johtoryhmäänne tai ryhmää, jossa olette osa tai sitä vetämässä, että miten paljon siellä se erilaisuus tuottaa kitkaa, kuinka se näyttäytyy. Ja jos otetaan tämmöinen pieni taas äänestys tästä, niin laittakaa vähän merkintää, onko kyseinen vaiva teillä enemmän tai vähemmän tuttu tällä hetkellä. Ja sinne vaan nyt. Se oli nopeasti vastattu ja voitte arvata, että siinä lopputulos on yllättävä. Eli kaikki ovat taudin kantajia. En anteeksi, havainnoin tautia, niin. En minä, mutta pojat siihen kerjattelee. Siis tämä on oikeasti vaikea kysymys, koska niin helposti se sytyttää se pieni erilaisuus, se pieni ja isompi erilaisuus. Sen sitten nämä oireet, mitä äsken juuri sanoit. Mutta jatketaan eteenpäin tästä, eli vielä tämän niin kognitin kanssa niin jotenkin määritellä se, että mitä sitä sitten syntyy sen erilaisuuden kanssa. Niin
Tässä on yleistys. Kun on yhteensovittamattomia intressejä, tavoitteita tai periaatteita tai myös sitten tunteita, niin siinäpä se konflikti silloin niin kuin lepää. Ja tässä on aika hyvä todeta, että siis on erilaisia intressejä, kyllä, erilaisia tavoitteita, kyllä, erilaisia periaatteita tai erilaisia tunteita. Kyllä. Että siellä on se erilaisuuden sulatushäiriö sen konfliktin rakentamisen taustalla. Kyllä, juuri näin. Joo. Eli mistä ne konfliktit syntyvät? Siellä on ensimmäisenä tämmöinen, varmasti kaikki havainnut, että silloin kun on tavoitteet epäselviä, niin silloin sumentuu, että mitä tässä oikeastaan tavoitellaan. Kyllä. Ja siellä on silloin luuloja taustalla. Kyllä, jokainen vähän menee oman tavoitteensa suuntaan myös, että se yhteinen ei silloin näy. Tämä vamma, joka menee asenteeseen, niin se on... Se on niin kuin yllättävää, tai yhtä lailla mä niin kuin tunnistan hämmentyneeni joka kerta siihen, että kuinka syvällä se on. Jotenkin semmoinen suhtautuminen toiseen ja suhtautuminen siihen erilaiseen mielipiteeseen, niin se on julmaa toi peli tuolla johtoryhmässä. Ja sitten siinä on vielä aika jännä, että ihmiset sanoo, että hei, asiathan tässä vain riitelee, mutta paska, se on idiootti toi tyyppi, joka tuota ehdottaa. Se on niin kuin asennoituminen ihmisiin, että sieltä puuttuu sellainen perusarvostelun lähestymistapa, niin kyllä se silloin konfliktia alkaa rakentaa. Saman tien, kyllä. Ja toki siinä on sitten myös sitä puolta, että on niin helppo osoittaa sormella sitä, joka ei hoida hommiansa tai se ei osaa, enkä sitten luota siihen ja sitä kautta syntyy se jännä. Osaamisluottamus on yksi niistä luottamuksen lajeista. Jos ei pysty kaverin osaamisen luottaa, niin kyllä se on kyllä. Kyllä. Mitäs? Niin, muutokset on aina sellaisia stressitekijöitä, ja kun tulee muutoksia, joissa ei ihan ehditä kommunikoimaan tarkkaan, että mitä tämä tarkoittaa käytännössä ja miten tämä toimenkuvien tehtävien ja raportointisuhteiden ja muiden tämmöisten osalta tarkoittaa, niin niistä tulee jonkinlaista stressiä, ja stressaantunut ihminen alkaa reagoimaan. Niin, ja vielä musta liittyy tähän erilaisuuteen, niin reagoidaan eri tavalla. Että jos niin tavallaan niin kun lähtee taisteluun avoimesti, ja joku taas vetäytyy kuoreensa ja häviää paikalle. Eikö odotellaan, että tässä pöly laskeutuu, ja toinen sanoo, että nyt pitää tehdä heti, kyllä, ja alkaa tulla tätä aikapainetta, että mitä se on aikaa odotella, että pöly laskeutuu, nyt pitää toimia. Kyllä. Ja toi on niin ylivoimaisen vahva stressitekijä juuri se, että koetaan niin aikapaineita, ja nykyään niitä löytyy. Kyllä. Ja aletaan tästä taas pika versio. Eikö muun muassa tuossa pitäisi olla vielä yksi? Olko näin? Kato, niin onkin. Tämän kirjan paremmin kuin sinä. No kerro, siinä mä sitä aina tekniikkaa. Joo. Eli sitten myöskin meillä tulee näissä erilaisissa muutostilanteissa vastaan se, että me ihmisillä on erilaisia odotuksia sen suhteen, että kuka tätä johtaa, miten tätä johtaa, onko tämä johtaminen nyt, että tarvittaisiin suoraa selkeää delegointia vai selkeää puuttumista. Ja sitten kun ei havaitse kumpaakaan tai sitä odottamaansa, niin kyllä se niin alkaa konfliktia syntyä siellä. Toki johtajuus on kollektiivinen ilmiö sinänsä, että ei välttämättä tarvitse puheenjohtajan. Ei, mutta ryhmässä puuttuu vastuunottamiskykyä jotenkin yhteiseen suuntaan vetämistä. Katsotaan sitten tämä... No, kysymys on sitten näistä aiheista, eli mistä konfliktit syntyy? Niin, ja erityisesti, mikä on siinä sun maailmassa se numero yksi? Varmaan monenlaisia kombinaatioita, mutta jos joku näistä nyt nostaa ylitse muiden, niin mikä se olisi? Siellä on viiteen niin kuin jaettu. Eli laittakaa sinne sitä omaa täppäänne. Tässä kohdassa hyvä sanoa, että tämä äänestys on luottamuksellinen. Kukaan ei näe tuloksia. Emme edes me, että me emme tiedä, kuka painaa mitäkin nappia nyt. Joo. Taas meni aika tasaisesti. Tasa ja tasan, eli asenne siellä niin kuin
yhdessä tämän muutosaikapaine stressitekijöiden kanssa tuntuu olevan hallitsevan. Sinänsä hienoa kuitenkin, että missä ei koeta epäselviä tavoitteita tai osaamattomuutta niin kuin ykkösaiheeksi. Se on totta. Se on niin kuin hyvä lähtökohta. Silloin voidaan puuttua hyvin myös asennevammoihin ja hakea tuota stressitekijöiden vähentämistä. Kyllä. Ja vielä niin kuin tarkentaa johtajuutta. Okei, eli vähän nyt mielikuvaa siitä, että näistä ja monista muistakin tietysti voi syntyä. Ja näin on tietysti myös korrelaatio keskenään, että nämä ovat irrallisia juttuja. No. Sitten, mitä tämä konfliktikompetenssi sitten oikein tarkoittaa? Ja itse asiassa sen verran kyllä tuosta synnystä sen taustalla liittyy paljon ajattelua ja jotenkin sen pohjalta niin kuin miettimistä, että niin kuin mikä tekee todella huippuryhmän. Ja tuommoista käsitettä ei mun käsittääkseni ainakaan itse en löytänyt kirjallisuudesta, kun sitä ollaan selvitelty. Eli ollaan aika uniikin käsitteen ääressä. Se ajatus on se, että jokaisella ryhmällä on tietty kyvykkyys käsitellä niitä vaikeimpia asioita. Ja nimenomaan käsitellä ryhmänä. On ihan eri juttu olla pari muodostuksen näkökulmasta kyky käsitellä ristiriitoja. Ja tiedetään, niin ristiriitahan syntyy aina. Mitä läheisempi suhde, niin sen enemmän ne tunteet sillä velloa. Ja taas se kyky käsitellä sitä yhteistä vähän jännitettä, niin se kyllä sen menestyksen pitkälti määrittää. Vaikka avioliitto on sama juttu, että se menestyy, jos se osaa se pariskunta. Asiat puhumaan selviksi. Niin. Ja siis tässä nyt korostuu nimenomaan tämä ryhmän kyky. Että se ei ole sitä, että jos tulee ristiriitoja, niin ryhmän vetäjä ottaa sieltä sivuun aina yksi tyyppi kerrallaan ja puhutaan sitä ja näin meidän kesken. Vaan nimenomaan, että se otetaan koko ryhmän yhteisenä puheenaiheena. Joo, just näin. Eli se on ryhmän kyky. Toisaalta sillä on niin kuin olemuksessa semmoinen tietty piirre, että se on hyvin uniikisen ryhmän yksilöllinen osaaminen. Ja myös kompetenssimielessä, että onko kuinka hyvä yksilö siinä ryhmässä käsittelemään jonkun toisen yksilön kanssa sitä jännitteistä tilannetta. Tämä on se riittävä luottamus. Sillä ei ole korrelaatiota tähän ryhmän kompetenssiin. Tämähän liittyy ihan myöskin semmoiseen niin ylipäätään ihmisten ryhmässä toimimisen taitoihin. Et kun ryhmässä on ihmisiä, joilla on hyviä ryhmässä toimimisen taitoja, niin silloin siihen liittyy myös tämä konfliktikompetenssi, että se on niin kuin silloin mahdollista nostaa hyvinkin korkealle tasolle. Ja siitä tulee tuloksia. Kyllä. Ja varsinkin sitten, mä muistan, jos mennään sitten yhtenä kohtana, että siellä päästään silloin parhaisiin tuloksiin, kun tartutaan aikaisin. Kyllä. Ja kun sitä taitoa on tuohon konfliktin käsittelyyn, niin silloin ne ei niin kuin eskaloidu, kapseloidu näitä. Juuri näin. Muita ikäviä. Juuri näin. Ja vielä jotenkin paino sille, että jos ryhmä on vaikka sen 7 henkeä, ja sinne tulee yksi uusi tai yksi vaihtuu, niin sen täytyy ihan harjaannuttaa uudestaan sitä. Joo. Ja aina sen muutokset ryhmässä tuo sen dynamiikkaan myös sen kompetenssitasolla olevan muutosta. Ja tärkeä määrittely on tässä, että kun konfliktikompetenssi on taito, niin kaikkia taitoja pystyy kehittämään harjoittelemaan. Jos kun treenaamaan sun kanssa sitten saman tien. Okei, miten tämä luottamus nyt on tässä tilanteessa, että uskaltaako riidellä nyt? Niin, vähän auennosti. Mutta hei, tämä, että se rakentuu luottamukselle, niin tässä oikeastaan voisi palata vähän sen verran ja muistuttaa siitä tähtikuviosta, että kun meidän johtotähden ytimessä oli nimenomaan sitoutuminen ja luottamus, niin mehän ei voida missään ryhmässä aloittaa sitoutumista ja luottamusta sanomalla, että okei, nyt aluksi ryhdymme sitoutumaan ja luottamaan. Se niin kuin luottamus ei synny sillä tavalla, että aletaan nyt luottaa ja nyt luotetaan nyt 10% enemmän NYT nyt, vaan luottamusta rakennetaan sillä tavoin, että näitä primääri- ja myöskin sekundääritavoitteita, niitä asioita käsitellään ryhmässä.
Niistä puhutaan ja kuunnellaan, mitä kaveri puhuu. Ja silloin rakennetaan luottamusta. Ja kun sitä luottamusta on, sitä helpompi meillä on puhua sitten mistä tahansa sellaisesta asiakaskokemuksen kehittämisestä tai konflikteista. Juuri näin. Kyllä. Täällä joku kyseisestä havaintona ilmaisee, että muutoksen joukkueessa voidaan käyttää myös sitä hyödyksi sitä konflikteja vai muutosta ja sekoittaa pakkaa hyvällä tavalla. Ja tämä on minusta tärkeä näkökulma se, että kuinka tietoisesti siinä ryhmässä hyödynnetään sitä dynamiikkaa ja vähän niin kuin haastetaankin siihen niin kuin erilaisten mielipiteiden niin kuin esille tuloon. Ja aina kun muutos ulkopuolella, niin sehän tuottaa myös vääjäämättä sisälle uusia kysymyksiä. Kyllä. Se erilaisuus hukkaa pintaan. Joo. Hyvä niin. Ja se on, ja tässä on minusta tärkeä viesti juuri se, että miten tietoisesti harjoitellaan, ohjataan sitä ryhmää kehittymään ja kehittämään tätä kohdalla. Joo. Eli jatketaan eteenpäin. Ja tämähän on myöskin tärkeää, että tämä on yhdenlainen asennekysymys myös, että miten me asennoidutaan siihen, että ristiriitoja tulee. Sehän on ensinnäkin, jos on asenne, on se, että aina missä on kaksi ihmistä, siellä on ristiriidan mahdollisuus. Ja kun se mahdollisuus realisoituu enemmän tai myöhemmin. Kyllä. Ja sitten, että silloin kun tulee vastaan se, ne asiat, joista ollaan eri mieltä ja jossa on jotain ristiriitaa, niin se on silloin aina oppimisen mahdollisuus, koska erilaisuus tuottaa aina enemmän tuloksia kuin samanlaisia. Kyllä. Ja ryhmänä sitten sen tekemistä. Kyllä. Ja vielä sitten niin kuin johtoryhmään liittyy erityisesti tämmöinen niin kuin tehokkuusvaade tai tehokkuuskupla, joka taakse helposti niin kuin kätkeydytään. Ja ikään kuin nämä primääritavoiteasiat liemennetään tai laitetaan sen maton alle. Joo. Sillä ajatellaan tärkeää. Nyt pitää tehdä asiaa ja mennä suorittamaan tehokkaasti ja mittarit näyttää ties mitä. Mutta sitten kuitenkin samaan aikaan se fiilis siinä ryhmässä on semmoinen, että pitää vähän niin kuin peesailla ja varmistaa omaa selustaa. Ja niin kuin sen tietää, eihän silloin ryhmän potentiaali tule millään tavalla optimaalisesti käyttöön. Pelätään sitä, että loukataan. Niin se on semmoinen hassu ajatus ylipäätänsä, että johtoryhmän pitää olla yksimielinen, joten ei nyt puhuta siitä yhdestä jutusta, koska siitä me ei olla samaa mieltä. Että se vaikenemalla yritetään poistaa, mutta kyllä se erimielisyysasiat on siinä olemassa. Ne tulee käytävällä tai kahden kesken. Ja... Kyllä, se on just näin. Ja tuossa tuli mieleen eräs johtoryhmä, jossa juuri tämä loukkaamisen pelko oli hyvin vahvasti läsnä. Ja jo pelkästään sillä, että siitä pystyttiin puhumaan. Että hei, tunnistan tämmöisen asian, että mun on vaikea kertoa, koska sitten tulee semmoinen niin kuin ajatus, että mä pelkään, että mä loukkaan sitä. Ja se synnytti loistavan keskustelun siitä, että se on myös niin kuin sen loukkaamisen pelkääjän niin kuin oman pään tuotelus. Harvoin ne asiat loukkaa, mutta se on se, että miten ne ilmaistuu. Sieltä se loukkaamisen käytäntö tulee. No sitten myös se, että kun niistä otettiin asioita ja kissoja pöydälle, niin porukka oli vähän ihmeessä, että eihän tämä nyt ollutkaan niin kamaa. Ja se jotenkin tarvii sen niin kuin, tavallaan avaamisen taidon tai rohkeuden ottaa niitä esille. Mutta toki ne pelisäännöt on tärkeitä sitten siinä, että niistä on puhuttu, että ei tarvitse niin kuin sitten pelätä. Joo. No meillä on niistä tuossa muutama sitten vielä, niin mennään eteenpäin. Joo. Nyt jos niin kuin ajatellaan tätä ryhmän konfliktikompetenssin tasoa, niin kaihtava johtoryhmä tuossa vasemmassa laidassa, niissä on yleensä aika lailla passiivisia, tylsiä kokouksia. Ne on monologeja ja niistä todellinen keskustelu puuttuu. Onko se sillä puolella, että se on niin tylsä? Mä ajattelen, että keskusteluja täällä, tätä ei saada tunteita. Niin kiva kohtaavalla. Joo. Sitten täällä taas, kun kaihdetaan konfliktia, niin silloin puhutaan selän takana ja käytävällä ja silleen, niin, että ne asiat, joista ei haluta nostaa teidän numeroa. Juuri näin.
taas selkärankaisesti puhutaan asioista oikealla nimillä, mutta arvostaa, että niin se on tällä toisella puolella. Se on totta. Ja arkoja aiheita vältellään, eli ei loukattaisi. Niin, eli sama asia ja kisat pöydällä. Joo. Ja tämä et sanottava olisi, mutta ei sanota, koska siitä voi tulla sitten. Alkaa jonkinlainen jankkaaminen ja tehokkuuskin saattaa kärsiä. Kyllä. Ja jotenkin niin huomaatte, niin sama asia vähän eri sanoin. Eli kyllä se on niin kyky konfliktia kohtaavassa joukkueessa, vaan ottaa rohkeasti asioita. Mm. Ja viimeisenä vielä. Teemäisyys. Nämä on niin kuin, en pysty lukemaan näitä. Että musta tässä konfliktia kohtaavassa tähtijoukkoissa niin vielä musta on tärkeää se, että eihän tämä mikään niin kuin johtoryhmä ole taivas. Mm. Eli kyse on enemmän sen niin kuin prosessin näkökulmasta, että on niin kuin pyrkimys siihen rehellisyyteen. Pyrkimys minimoimaan. Ei näy niin kuin musta ja valkoinen niin kuin tahtotila. Ja vaihtelee samassakin ryhmässä vähän tilanteen mukaan. Että jossakin tilanteessa ollaan kaihtavampia ja toisissa kohtaavampia. Se on juuri. No, tästä on sitten kysymys. Joo. Kysymys taas teille, että miten arvioitte oman ryhmän konfliktikompetenssin tasoa? Ykkönen on, että ollaan niin äärimmillään tuolla vasemmassa laidassa kaihtamassa, ja vitonen on, että ollaan aivan niin kohtaava tähtijoukkue. Sitten siellä on vielä kakkonen, kolmonen, nelonen sieltä jostakin väliltä, niin miten niin arvioitte omaa lähiryhmää, mikä analyysi? Ajattelette olevannekaan. Eli tämä on tämmöinen niin kuin politiikointivastaus, että vähän sinne niin kuin keskelle ollaan. Eli ollaan suljetaan tilaa, eli kolmosta. Voi olla hyvä, että olisi valita puoli, mutta miettikää ainakin nyt. Mun mielestä tässä on tärkeämpää kuin tuo vastaus, mitä itse valitsin, on se, että tulee mietityksi ihan tietoisesti, että mitä se nyt on. Vältelläänkö me arkoja aiheita vai käsitelläänkö me aktiivisesti ongelmia? Kyllä. Olisiko siitä hyötyä, jos oltaisiin enemmän tuolla oikeassa? Kyllä, se on juuri näin. Okei, meidän aika rientää, niin otetaan seuraavaksi sitten, niin kuin, että mitä me tarjoamme konfliktin pelon voittamiseksi. Ja lääkkeeksi. Ja tämä on yksinkertaista tuona otsikolla pelisäännöt selviksi. Että siellä täytyy olla niin kuin joitakin asioita ihan selkeästi sovittuna, että miten meillä toimitaan. Joo. Josta niin kuin ensimmäisenä on se, että jotenkin luodaan sille ryhmälle ne raamit silleen, että täällä voidaan puhua asioista oikealla nimillä ja mitä se tarkoittaa käytännössä. Se, että ei tarvitse pelätä, että oven sulkemisen jälkeen taa, vaan lähdetään tästä pois, niin sitten asiat menee eteenpäin. Joo. Se on yksi tärkeä elementti. Todella tärkeä. Mitäs tosiaan? Tämä myöskin, että kun konfliktia ryhdytään käsittelemään, niin silloin todetaan myöskin, että jokaisella on milloin tahansa oikeus pyytää aikalisää. Sanoit, että hei, voidaanko panna nyt poikki, palataan tähän seuraavassa kokouksessa. Ja tämä ehkä viittaa eniten siihen, että joku kokee, että nyt mulla alkaa mennä niin paljon tunteiden puolelle, että me ei pysty niin kuin käsittelemään asiaa. Niin. Ja jos ei seuraavan kokoukseen niin minimissään, niin se on hyvä käytäntö, että niin kuin otetaan kyllä reikki. Että kuitenkin se, että niihin asioihin palataan, ja nyt on vaan kyse siitä, että saadaan asia riittävän rakentavasti jatkoon. Ja toki tarvitaan myös niitä paikkoja sille kohtaamiselle, että se on myös vähän niin kuin agendakysymys ja puheenjohtajuuskysymys, että niin pysähdytään. Ja siihen tietysti on niin kuin jos on kaksi vaihtoehtoa, että ihmiset toteaa, että okei, tämä nyt tuli vähän puskista nyt tämä juttu, niin siinä on omat hyvät puolensa, mutta toisaalta myös jossakin mielessä on joku positiivisempaa, että jos se on myös etukäteen tietysti, nyt tullaan tässä kokouksessa käsittelemään tätä asiaa, että ihmiset on niin kuin jollakin tavalla valmistunut. Kyllä.
Ja kuitenkin noin niin kuin arjen havaintona tähän seuraavaan kohtaan, niin on se, että mitä ylemmäksi ja korkeammalle hierarkiassa mennään, niin valitettavasti se ei korreloi tähän niin kuin tunteiden käsittelyosaan. Näin. Se on aika surullistakin, mutta näin se vaan on. Ja myös sitä kautta, niin kun siinä on pienelläkin harjoittelulla saadaan paljon aikaiseksi. Eli se on myös niin kun ihmisenä kasvamisen paikka, tämän, kun päästään näihin jännitteisiin tilanteisiin, että kuinka siihen se ryhmä suostuu. Se vaatii tosi sitä vetäjältä myös niin halukkuutta kehittää ja kehittyä. Ja siis yksinkertaistettuna omien tunteiden käsittely on sitä, että puhuu omista tunteista. Niin, just näin. Eikä jos sormi osoittaa, niin ottaa se vastuu siitä itse, mitä sitä tunnemaailmaa liittyy. Ja selitytään seuraavaan tietysti lähelle, että kuinka mä suhtaudun sit siihen, että kun mä näen sen niin kun erilaisuuden tai joka aiheuttaa minussa sen niin ärtymyksen, niin kuinka käsittelen ne tunteet ja sitten sen jälkeen pystyn sen arvostuksen ilmaisemaan. Mutta tämä liittyy pelisääntöihin sitten, että on hyvä siis käydä keskustelua siitä, että mitä me teemme, jos näemme ei-arvostavaa tekemistä. Ja jotenkin luoda se silloin, kun ei ole se tilanne päällä, että kuinka me silloin toivotaan, että me toimitaan. Joo. Siinä on se työkalu myös siihen arkeen. Ja siihen liittyy siis tärkeänä tämä, että ei sanota olla-verbinä, että tuo olet epäarvostava, vaan nimenomaan todeta, että kun teet näin, niin siitä syntyy vaikutelma, että se on arvostava. Puretaan se aina tekemiseksi ja silloin käännetään vielä jo ratkaisuksi, että jos sen sijaan puhut näin tai käytät tällaista nimeä tai näin, niin silloin se kuulostaa neutraalilta tai jopa arvosta. Kyllä, se on just. Viestintuoja on itse se, joka keskimäärin on perimässä vähän niin kuin ammuttu, mutta entäs jos sen kääntäisikin toistepäin, että sen osaisikin jalustalle, että loistavaa, että on jollakin riittävä rohkeus sanoa ääneen ja myös tästä voi pelisääntö mielessä niin kuin olla käytetty. Että näin, tätä me arvostetaan. Tämä on meille tärkeä. Tämä on meidän menestyksen mittari. Vuoden lopussa valitaan johtoryhmän viestintuoja. Kuka oli tuonut eniten viestejä? Konfliktiviestejä. Kissojen pöydälle nostamisen mestari. Särkki kukaan pyrin. Kyllä, kyllä. Hyvä. Okay, niin. Eli kiteytettynä. Ensimmäinen. Näin on todettu. Ei ole olemassa yhtään johtoryhmää, jossa ei olisi jännitteitä. Tai syntyisi ainakin. Niin, syntyy. Ajoittain on varmasti hyvää ja hienoa, ei ole mitään, kaikki on hurraata. Mutta sitten aina tulee niitä tilanteita, joissa vähän se erilaisuus aiheuttaa erilaisia tulkintoja, erilaisia odotuksia. Ja siitä syntyy. Tämä on luonnollinen juttu. Kyllä. Ei lähdetä niin kaitaan. Ja sitten toisaalta, jos haluat olla osa tähtijoukkuetta, niin luoppa sinne semmoinen kulttuuri, jossa niitä käsitellään. Mistä? Asiat otetaan aika simppelisti, kyllä. Ja vielä sanoisi tuosta. Ja tärkeä juttu, tämä on taito, joka kehittyy harjoittelemalla. Ja harjoittelu on sitä, että otetaan se kokeeksi. Ei tarvitse ehkä sanoa näillä sanoilla, mutta että otetaan nyt ihan kokeeksi kuitenkin sellainen asia, joka meillä on ollut käsittelemättä, koska meillä ei ole siitä. Tiedetään etukäteen, että meillä on siitä erilaisia mielipiteitä, erilaisia. Kyllä, kyllä. Ja puhutaan siitä edes 10 minuuttia, sitten sovitaan, että tämä on 10 minuutin käsittely, kyllä. Ja sitten otetaan aika lisää ja katsotaan, milloin seuraa. Just näin. Ja vielä tuohon liittyen tuli mieleen vaan simppelikin työkalu, että ei välttämättä edes tiedä sitä asiaa, mutta se vaan aistii. Joo. Että entäs jos siinä kohtaa vaan toteaisi ääneen, että hei, nyt jotenkin on semmoinen fiilis, että nyt ei ole kaikkiaan. Mikäs tässä meillä nyt kiertää? Ja lähtee ruokimaan sitä keskustelua siihen. No. Ja pieni pilke silmäkulmassa. Tämä on vähän provokatiivinen käyttäytymisohje, mutta kun tätä käyttää oikealla tavalla, niin tämä kyllä ehdottomasti kehittää konfliktin kompetenssia. Kannattaa lukea sen kirjan just sen takia, että osaa näytellä ja riidellä oikealla tavalla. Varovasti aloittaa ja vähitellen lisää volyymiä. Kyllä, kyllä. Eli vielä tähän loppuun se, että jos tosiaan olette kiinnostunut siellä päässä vähän niin arvioimaan sitä omaa konfliktikompetenssinen tilaa, niin meillä on oma
arviointi, uniikki arviointimittari, jossa tämmöisellä SLP-nimisellä, eli systeemik liitosipä pulssi, mittarilla arvioidaan tätä tähtijoukkueen näitä tekijöitä, eli josta aluksi puhuttiin, sekä primäärit että sekundaaritavoitteita, ja siellä yksi osa on sitten sitä kognitikompetenssi. Sitten siihen kuuluu myös samalla se, että jos haluaa vähän sitä johtoryhmän ulkopuolelta kysyä arviota, miltä se näyttää, kuinka yhtenäiseltä se näyttää. Ja useimmiten, jos on niin kuin konflikteja sisällä, niin kyllähän se välittyy. Niin kuin, kyvyttömyyttä käsitellä konflikteja, niin se välittyy myös sinne ulospäin, ja sitä on hyvä myös saada niin kuin palautetta. Ja sitten jos halutaan mennä vielä vähän niin kuin aremmalle alueelle, niin on tämä viimeinen taso, jossa niin kuin annetaan toinen toiselle palautetta siitä, kun arvioidaan sitä, että kuinka, minkälainen kontribuutio sillä yksilöllä, toisella yksilöllä on siihen ryhmän onnistumiseen. Ja näistä sitten syntyy erilaisia raportteja, mutta tämä yleiskuva oli näiden tuosta kohdan kautta keskiarvot ja hajonnat ja sitten yksityiskohtaisemmat tulokset. Mutta mielikuva kuitenkin, että saa vähän sen niin kuin tähtijoukkueen tilan ja tason. Muutama minuutti tässä aikaa ja ollaan melkein niin loppumetreillä ja suoralla häämöttämässä. Täällähän me ollaan, jos ja kun on tarvetta, halukkuutta syventää sen johtoryhmän ymmärrystä, niin usein myös tarvii vähän sen alkuherättäjän ja luottamuksen rakentajan ulkopuolelta, että se lähtee lentoon sinne kohti tähtijoukkuetta. Keskustelu kannattaa aloittaa. Kyllä. Jos ei ryhmän sisällä, niin meidän kanssa. Juuri näin. Ja itse asiassa nyt muuten heti mainitsin tuon 12. päivä olevan webinaarin, joka kannattaa ehdottomasti käydä myös kuuntelemassa. Eli toinen meikäläisistä, eli Mantereen Jarmo, on silloin eetterissä, eli reilun viikon päästä, ja tiimin tokenemistaidot on silloin kyseessä. Eli mennään pitkälti sen muutoskyvykkyyden äärelle silloin. Ja sitten tässä Coaching Housein puolella ollaan ensi vuonna heti tammikuussa muutamaakin veloituksetonta taunprunssia pitämässä, eli toisaalta vähän niin tiimin valmentamisen taitojen ääreltä. Parhaillaan on siitä myös kirjoittamassa kirjaa ja vähän niitäkin ajatuksia sitten levittämässä. Ja juuri tullut kirja muutama viikko sitten tästä valmentavasta mentoroinnistakin on silloin ampunssin aiheena. Eli toi kirja tuolla pohjalla, näköjään siitä jo vähän viestiikin. Enkä malta olla sanonut, että ensi vuoden alussa myös tulossa aivan uusi kansainvälinen huipputeos After the Storm. Kyllä, joka on Svenska. Joo, kansainvälisesti kirja myrskyn jälkeen johtamisen ja coachingin parhaita käytäntöjä talousmyrskystä selviytymisen arkeen. Joo, nimenomaan siihen yhteistyön rakentamiseen, eli liittyy tähän teemaankin hyvin vahvasti. Ja tietenkin totta kai tämä kirja löytyy meidän kautta tai joka paikastakin netin, missä vaan haluattekaan. Mutta olemme siinä kohtaa, että ilman konflikteja tällä kertaa selvisimme. Nyt ei päästä harjoittelemaan kauhean aktiivisesti. Tehokkuuskuplaa nyt pidettiin ehjä. Se on totta, se on aika raamita. Mutta me kiitämme, eikös vaan? Kyllä, kiitoksia. Tämä on tärkeä asia, tämmöinen riitelemisen taito. Kyllä. Koska se on tuloksen tekemisen taito. Kyllä. Hyvä. Kiitoksia ja ei muuta kuin näkemiin kuulemiin. Hyvää joulua ja vähäistä riitelyä sinne kotiin. Joo, sinne. Hyvää sesonkia. Se on moro. Joo, hei.